Vantaan ottelua, Keupan vierasottelua seurasin, niin kyllä vauhdikas peli oli sielläkin ja sieltä tulee sitten tämän ottelun ensimmäinen maali. Tylysti siellä rankaisee vastahyökkäyksestä vierasjoukkue, laukoo etu yläkulmaan kiekon ja Tuto Hockey avaa nämä maalikarkelot 0-1 tänään. Joo, taisi aika terävä kuti lähteä siitä Raitin kaverilta, en nyt nähnyt kuka oli, mutta hyvän kudin kyllä laittoi. Siitä taitaa olla, hetkinen, 29, nyt on vähän vanhaa tietoa. Täytyy itsekin kaivaa tuo. Joka tapauksessa hyvä kuti oli ja pieni maski taisi tulla omalta pelaajalta siihen, että Hölsä ei ihan nähnyt mistä lähti kiekko, niin taas vähän yllättäen sitä etukulmasta, mutta hyvä kuti oli kyllä. Aaro Löyttymäki on pelaaja, joka maalin teki ja sitä ei itse asiassa siellä nyt sitten tuomaristo myöskin käy sitä lävitse. Sitä ei nimittäin pöytäkirjoista löydy tätä pelaajaa, joka maalin teki. Eli aika mielenkiintoinen tilanne. Jos se on allekirjoitetussa pöytäkirjassa, niin jos ei ole, niin aika mielenkiintoisessa tilanteessa ollaan. Katsotaan miten tilanteessa nyt käy. Sen takia ei täällä Kokkala. Ja jälleen sinne maalin taakse sitten toimistoon Mäkelälle. Hienosti tai hyvin liikkuu kiekko, mutta ei vielä laukauksia tule. Nyt sitten viivasta varmastikin sellaista haetaan ja eikä vain haeta, vaan sieltä tulee napakka laukaus Jere Rouhiaiselta ja rannari oikeastaan ja sieltä yläkulma 0-2. Joo, kyllä tosi hyvä veto Rouhiaiselta. Itsekin kaveria sen verran tunne, ollaan pelattu paljon vastakkain ja on kyllä, kaveri on tosi taitava tuossa ampuun blokkaavan pelaajan ohiton kiekon, että tossakin tulee blokki kyllä ihan hyvin, mutta sieltä se vaan löytää tiensä maalin perukoille, että taitava kaveri on tossa kyllä. Hyvin teki siinä Juho Mäkelä myöskin maskia, tuli just oikea-aikaisesti siihen Hölsä eteen ja Hölsä ei, sanotaan, että tuossa torjunta-asennossa ei ihan nähnyt kaveri yli sitä tilannetta. Niin siitä jälleen sinne hyökkäyspäähän Löyttymäki heittää maalille ja meneekö suoraan vai ohjauksen kautta. Nyt on kyllä vahvaa sisääntuloa tekee tämä nuori Löyttymäki. 0-3. Aaro Löyttymäki heittää kiekon maalille ja vieraat johtaa. Kyllä. Siinä pääsi vähän yllättäen toi kuti Hölsän, että käänsi tuolta. Ei tainnut ihan nähdä, että lähtee kääntämään tuota kutia tosta. Ja en tiedä sitten pomppiko jostain tai osuko johonkin, tässähän se nähdään, mutta siinä on maskia maalia. Niin. Ottiko sitten johonkin jopa oman pelaajan mailaan sitten tai niin. Saa nähdä. Ei ihan niin en tarkka tiedä, silmä puhelimeen näyttää päätuomari menevän, että katsotaan vielä. Joo, katsotaan. Siellä vielä sitten tarkistellaan tilannetta, eli soitetaan tähän ihan meidän naapuriin. Ei ole niin kuin liigassa, että siellä vielä yhteyksiä haeskellaan kuulemma no se siitä. Niin. Joka jatkaa Revolle, Repo laukoo kiekon maaliin ja se oli sovittu juttu täällä yläparvella. Roope Repo 1-3 ja eroa on 2 maalia. Kyllä joo, se oli tuosta aloituksesta, katoin sen verran, että tästähän se tulee, niin erittäin hyvä veto Revolta sinne ylös. En nähnyt oliko kuinka hyvä maski, mutta tosi hyvä veto. Ei pysty ihan hirveästi maalivahti siinä mitään tekemään. Näyttäisi olevan ihan hyvä maski siinä myös Rutaselta ja Pelamolta. Roope Repo ja ensimmäinen maali Keupassa runkosarjapelien osalta. Mies, joka täksi kaudeksi tuli Keupaan. Ja hyökkäysalueelle Rutanen, maali eteen, siinä on Pelaamo paikassa ja sitten tulee paikat ja kiekko menee maaliin. Keupa tulee maalin päähän, kun minuutti 5 sekuntia kolmatta erää pelattu. Maalin ero ja voi sanoa tässä vaiheessa varmaan, että peli on uusi. Kyllä, ehdottomasti näin, että siellä oli
näinkö oikein, että Pelamo oli siellä maalilla hyvin laittamassa ripareita sisään. Siinä mentiin suhteellisen suoraviivaisesti maalia kohti tuolta. Heitetään kiekkoa sinne vaan. Niin kuin se vanha klisee menee, että heitä kiekkoa maalille, niin hyviä asioita tapahtuu ja tässä kävi just niin. Kyllä. 2-3 ja nyt täytyy myöntää kyllä, ettei näillä laseilla nähty maalin tekijää, eli täytyy kuunnella kuulutuksesta. Tilan toimesta Keupa hyökkäys, laukaus tulee pohjauksen, torjuu ja pudottaa eteensä ja sitten Keupa tasoittaa. Pohjaoksa pudottaa eteensä, sanoo Hörps. Ja sitten tulee Keupa ja pistää kiekon maaliin ja nyt jälleen sitten kyllä on maalintekijästä tietoa, mutta eipä se ensimmäinen kerta ole. Kuunnellaan ja katsellaan. Kyllä, just näin. Ja mennään sillä samalla vanhalla kliseellä, että pistä sitä kiekkoa sinne maalille, niin hyviä asioita tapahtuu siinä pohjanoksalta. Vähän huolimaton tai aika paljonkin huolimaton torjunta. Ja sieltä tuli oliko Mustonen, joka tuli ja tuikkas kiekon putkista sisään ja peli tasa. Nyt on pakko tarkistaa kyllä sitten Mustosesta, että uskoisin, että aika lähellä on sitten aika lisää ottaa Elomo tässä vaiheessa. Uskoisin, että Mestiksen osalta on sitten miehen, JYP Akatemiassa 3 peliä ennen tätä Mestistä. No Keupassa viime kaudella aina. Kyllä on ensimmäinen maali Mestiksessä, eikä vielä liigan puolellakaan maaleja. 1 peli on pelannut liikaa, mutta tulevaisuuden nimiä Jyväskyläläis pelaaja. Mutta Nyt nähdään sitten tuomio täällä keskelle näyttää tuomari, eli ei ollut mitään sääntöjen vastaista tuossa maalin synnyssä, eli maali 0-3 ja no siinä on nyt pienimuotoinen jo ylämäki Keupalla tässä vaiheessa, mutta peli on tietysti vielä nuori. No joo, peli on nuori ja Kumpulainen hakee kiekon, pistää maalin taakse Likola ja siinä sitten nousee hieman kädet myöskin siinä tutopelaajaa kohti. Likola pääsee laukomaan, pistää kiekon maaliin ja nyt varmaan sitten pientä parran pärinää tulee kyllä. Siinä Adam Chiak sai vähän sitten käsistä kasvoilleen, mutta Keupa johtaa 4-3. Kyllä aika hyvin on kolmas erä lähtenyt käyntiin, jos näin vielä voi puolessa välissä erää sanoa, mutta 3 maalia tähän erään, niin aika kovalla prosentilla jätkät nyt laittaa maaliin, jos ei ihan aikaisemmin onnistunut. Siinä hienosti ottaa kiekon haltuun ja tyylikkäästi laittaa alanahkaan kiekon. Kyllä. 4-3, kun erään puoliväli uutta nousua, uutta ylivoimapelirakentelua kotijoukkueelta Pelamo Myrskylle. Myrsky katsoo, pistää sinne maalille ohjattavan. Ja sitten on kiekko maalissa! Jesse Pelamoko sen iskee sitten sitä maalin kulmalta. 2 maalin johdon kotijoukkueelle. 5-3 Keupa HT Tuto. Kyllä. Jesse Pelamo taisi laittaa sieltä takatolpilta sisään. Jos oikein näin, niin Teemu Huttu taisi laittaa aika hyvän syötön sinne siitä. Joo, Huttu antoi sieltä sen viimeisen ratkaisevan syötön. Että hieno syöttö oli, hieno maali kaiken kaikkiaan. Ja jos siinä puhuin, että nousu. No joo, ehdottomasti hyvä ja kova nousu tuohon. Mä näen sen asian sillä, että tossa, jos itse pelaajan näkökulmasta miettii, että siinä oli kuitenkin paikkoja koko ajan. Ja se luo aina sellaista uskoa, että kyllä se jossain kohtaa menee sisään. Sitten kun saatiin se eka maali, niin sen jälkeen meillä ne paikat mun mielestä pysyy aika lailla koko pelin tai varsinkin nyt toisesta erästä 3. erään niin samana. Niin saatiin vaan sisään tässä 3. erässä melkein kaikista niistä paikoista. Että kova nousu ja hyvä, että jätkät sai onnistumisen. Kyllä. 5-3 siis loppulukemat tänään. Keupa otti kauden avauspisteet nousee
voiton myötä sitten sinne 3 pisteeseen ja vielä käy tässä lopussa kiittämässä myöskin arvovaltaista keuruulaista kotiyleisöä sitten tilanteen jälkeen ja yleisö vastaa. Kiitos Keupa huudoin tähän. Tuto vielä 2 pelin jälkeen pisteitä sarjassa. Pelit jatkuvat sitten ensi viikolla. Tässä on niin sanotusti karstat putsailtu pois. Sieltä tulee vielä sitten kotijoukkueelta kapteeni Valtteri Lehtonen, keurulaislähtöinen syntyinen pelaaja sitten vielä haastatteluun. Eli kuunnellaan vielä Paavoa, siellä vielä yleisö huutaa ja sitä myöskin Lehtonen jää ihastelemaan tätä hetkeä. Paavo Hölsä, ensimmäinen peli Keulassa. Kyllä joo, ihan hyvin tuli sisään pitkän pelitauon jälkeen. Showmiehen jälkeen otti yleisöstä tietenkin siitä. Ja käy vielä heittää yläviitoset siinä sitten Heinosen kanssa. Heinonen valmiina, kameramies valmiina. Kuunnellaan kapteeni Lehtosen mietteitä. Ja haastattelussa on Keupa HT kapteeni Valtteri Lehtonen. Tätä kautta on pelattu nyt 6 erää ja täytyy sanoa, että 5 erää aika unessa ja nyt sitten viimeinen erä, tämä 3. erä tässä pelissä niin avasi ja aika hurjaa erää ja tulitte takaa ja lopulta sitten ohi. No joo, siinähän se tuli sanottua, että 5 erää ollaan nukuttu ja ihmetelty, että miten pelataan ja nyt löydettiin onneksi tohon noin, että saatiin hyvä loppu. Vähän näytti, että viiri nostettiin kattoa alussa, niin se oli hyvin tukkosta, todella tukkosta se 2 ekaa erää. Mistä se oikein johtuu, että se on noin tukkosta ollut, ennen kuin sitten tosiaan aukesi? No niin, se aukesi samalla lailla, että se oli tukkosta eilen, se oli nyt 2 erää ja sitten yhtäkkiä, en osaa sanoa, että hyvä näin, että aukesi. Hyvä, että se on nyt aukastu. Ja ensi viikolla pelit jatkuu. Ensi viikolla ainakin perjantaina pelataan kotona. Mitä lupaat, että minkälainen Keupa nähdään sitten silloin ihan alusta asti? Kyllä, me alusta asti pyritään olemaan toi raikas joukkue, mikä oltiin nyt 3. erää. Siitä se on lähettävä liikkeelle. Kyllä vai. Ja vielä ennen kuin päästään sut pois, niin minkälainen veijari tää Paavo Hölsä? Ensimmäistä kertaa nähtiin Keupa HT:n paidassa tänään, niin otti tuossa yleisöä lopuksi. Niin minkälainen mies se on tuolla kopin puolella? No sanotaan näin, että siinä on hyvä pilke silmäkulmassa koko ajan. Sille ei huonoa päivää ainakaan tähän alkukauteen vielä ollut. Eli ei ole ihan tyypillinen mykkä maalivahti vai kuinka? No ei joo, että on vähän erilaista siinäkin maailmassa. Hyvä näin, ei muuta kuin tsemppiä.